No niin, ja moikka vaan sinne YouTubeen kaikille. Ja tässä on Erkki97 Fin tekemässä tällaista videoa, missä te saatte päättää, mistä pelistä mä teen jonkun walkthroughin tai kommentaryn tai sellaisen, että tässä on 10 peliä, joista te saatte päättää, niin jos mä teen parista, ehkä 3 voin tehdä. Elikkä ekana Uncharted Drake's Fortune Platina Edition. No siis Platina Edition, se ei tarkoita muuta kuin, että on myynyt paljon tää peli. Että tää on tosi hyvä peli. Tässä on hyvä tarina ja sitä on kiva pelaa. Ei oo online, mutta se ei haittaa. Siitä voi tehdä walkthroughin. Se voi olla tosi mukavaa ja kommentarun kanssa walkthrough tietenkin. Ja sitten on Uncharted 2, eli UC2, niin kuin tuolla pelimaailmassa sanotaan. Tää on erittäin hyvä peli, yhtä lailla kuin toi ensimmäinen versio näistä peleistä. Tässä on multiplayer, mä voin siitä tehdä kommentaarioja ja walkthroughta tästä myös tästä tarinasta itsessään. Sitten on tää uusin Uncharted-sarjan UC3, Drake's Deception. Elikkä tää on pelillisesti paras näistä. Tässä on tosi kiva online, sitä on kiva pelaa. Ehkä vähän noobi-ystävällinen, tässä on niin hyvät nämä sokkotuliaseet. Tästä voin tehdä online, kooppia ja tarinaa. Miten te nyt haluatte siellä äänestellä. Sitten tässä on taas yksi näistä mun peleistä, josta mä oon vetänyt platinan. Näistä kaikista edellisistä siis on vetänyt myös. Assassin's Creed 2. Aivan mahtava peli siis. Ei voi muuta sanoa, kun Ubisoft on niin onnistunut tässä pelissä. Tästä pelaan tarinaa sen mukaan, miten te haluatte, jos haluatte kommentaryn kanssa, walkthroughta siis. Joo, no sitten on tietenkin tää yksi mun lempipeleistä, ihan uusi Assassin's Creed 3. Tää on ihan mahtava, mulla on tää Steelbook, tää on mun mielestä erittäin hienoin Steelbook, mitä on nähnyt. Niin tätä voin pelaa online, kommentary, walkthroughta tarinasta, koopi, mikä siinä on niinku joku tällainen Wolfpack on se koopin nimi. Niin mulla on tosiaan tästä Assassin's Creedistä tää Freedom Edition. Tässä on toi patse se laatikko ja tässä on tää peli. Laitan se tien takas. Siirrytään tähän. Tää on näitä Pleikkarin niinku ensimmäisiä Pleikka 3 pelejä. Lord of the Rings Conquest, erittäin hyvä peli. Niinku vanhaksi peliksi, tosi toimiva, mukava pelaa, voi pelaa split screenissä. Onlinekin oli, mutta EA poisti sen. En tosin tiedä miksi. Se on vähän niinku epäloogista mun mielestä, miksi poistaa online, joka mun mielestä toimii hyvin. Ja no tää on yksi toinen mun lempipeleistä, Skyrimi. Tää on siis ihan tosi onnistunut peli. Tästä teen, no en varmaan walkthroughta, mutta kommentarina pelailen tarinajuttuja tai tehtäviä ja semmoista voin tehdä tässä Skyrimissä teille videoksi. Sitten on Pure. Nämä on näitä toisia vanhoja Pleikka 3 pelejä. Tääkin on tosi hyvä peli. Tässä on motocrossia mönkkärillä. Niin kyllä temppuja tehdään. Ja tää Disneyn tekemä, mikä on mun mielestä aika yllättävää, että tekee näin hyvän pelin. Niin kuin Disney. Se on erittäin iso plussa mun mielestä Disneylle. No sit tässä on kansi kertoo Little Big Planet 2. Tästä voi tehdä online ja tarinaa. Mulla on myös se 1, sitä ei ole tässä, mutta laittakaa vaan jos tonne kommentteihin, jos haluatte pelaa tätä ja vaikka mitä pelaan tässä pelissä. Ja no sit on tää viimeisenä mun ainut sotapeli, Battlefield 3. Mun mielestä paras sotapeli, mitä on tehty tähän asti. Tää on vähän taktisempi kuin Call of Duty, jotka on enemmän sellaista räiskintäpohjasta. Että tää on tosi hyvä. Ei niin paljon pelaa kuin Assassin's Creed ja Uncharted-pelejä, mutta tosi hyvä peli kuitenkin EA:lta. Ja näitä siis mä nyt voisin pelailla. Laittakaa toki tonne kommentteihin, mitä te haluaisitte nähdä näistä, että mä pelaan kommentarina, tai sitten walkthroughna, tai sitten ihan vaan pelkkää videota, kun mä pelaan tätä.
Joo, tässä oli Erkki 97 Fin ja kiitos teille katsomisesta ja muistakaa kommentoida ja tykätä. Morjens!